Hyvää vappupäivää kaikille. Tänäänpä tuossa jontikasta sitten ton tankin irrottelin. Olen pitkä muovikäikälle, 165 litraa ilmoitettu tilavuus. Ensin tyhjenteli sieltä noin 90 litraa polttoainet porakonepumpulla pois. Pois ja hiukan puhalteli isompia kuria. Sitä oli kyllä tuolla sitten. Tuolla sitten täällä näiden kannakkeiden päällä ihan riittävästi ja tankin päällä. Tässä sitten, tähän kahdella tämmöisellä pannalla kiinni. Tämä etumainen panta, mikä tässä täyttöaukon lähellä on, niin tämähän nyt oli helppo. Helppo, kun se toi noin, niin tuosta tankatessa, kun hiukan valahtanut tuohon ja noin, niin se oli hyvin öljyinen. Lähti helposti auki. Tuo taempi panta sitten tuolta emmalla korvalla tuolla takarenkaan takana. Se sitten oli tietysti semmoinen, että kun koitin auki, tuntuu, että panta pyörähtää siellä, ei lähde, niin mä sitten raakasti pistin sen laikalla poikki toin kiinnityspultin. Nyt kun se on tässä irtonaisena, niin toi on helppo sitten takoa tuota holkkiin hiukan löysemmäksi, että saisi toin pyörimään, taikka sitten pistää uusi holkki siihen kokonaan. Mun kuraa tää oli pari pientä betonilapiollista. Viime syksynähän mä tein, siinä oli jotain, mikä se ongelma siinä olikaan, joku vaihdejuttu vaiko mikä. Niin kaksi vai kolme lumilapiollista tuolta runkopalkkien ja vivustojen väleistä ronkkisin kuivunut savea sun muuta pois, kun tää on ollut välillä vähän upouksissakin joitain vuosiaikaa. Kävin vähän hinaamassakin. Tässä oli nelisiipiset kyntäaurat peräs ja sarkaaurat. Ne oli irrotettu sinne, kun ei noussut yhtään ylös. Ja etuakseli yläpintakin oli pellon pinnan tasalla, takapää vähän syvemmällä vielä. Mutta nämä mysteeriot tässä jatkuu. Tuo tankin, kun tosiaan tuosta sai lattialle tyhjänä, no jäi sinne vajaa 10 litraa. En mä nyt ihan pohjiin myöten koittanutkaan porakonepumpuliin mene, kun siellä oli sitä ihme möhnöä. Niin sitten tuohon lattiaan pistin vaan muovipunkan ja rupesin tosta sitten kallistelemaan sitä, niin ihme kolina kuulu tankista. Että niin kuin, mitä helvettiä siellä oikein on. No, siinä kun ekan kerran sitä kippasin, niin nämä mysteerio yllätykset jatkuu. Löytyi tämmönen. Joku hiukan vajaa 6 senttiä halka sieltään, 43 senttiä pitkä puukapula. Tää rupes kurkkaamaan tämä. Tää on niinku joku oksa katkennut tai joku mikäli jäänyt tämmönen. Mut ei sekään tullut sieltä ihan helpolla ulos, kun tässä oli ollut ilmeisesti kuoret paikalla vielä osittain. Ja sitten kun sen 6-7 kertaa holjuttelin, niin tämän näköinen kasa sieltä tuli tämmöstä ryönää. Tuossa on jo kuorta. Tuossa on osa kuorta.
Tää on. Tuo, kelpaiskohan tää vielä kuitupuuksi. Niin. Tässä sanomalehden päällä on näet, mitä sieltä tuli. Et, ei toi pelkkä muovikäikälle riittänyt näihin mysteeri-yllätyksiin tämän tiimoilta. Et, kun tää on ihan selkeätä puunkuorta. Onko sitten koivuu, leppää, haapaa? Mitä lienee? Eipä tosta oikein tolkku ota enää, että minkä merkkistä puuta se on. Kuitenkin aika tämmöistä pitkäkuitusta. No, joka tapauksessa se on puuta. Niin, että tämä muovihan nyt oli jo tohon levitä sen ja pistän siroon 4/5 tohon rinnalle. Niin. Tämä jo herätti melkoista mystisyyttä. Mutta tommonen perhanan puukapula vielä. Niin. Ei kyllä ihan sattumalta. Ja vahingossa. Tämmönen. Tämän kokoinen 43 senttiä pitkä. Käytetään nyt tämmöstä standardit mittavälinettä. Sytkärin muoviosasta hiukan paksumpi. Niin, että ihmetyksen aiheet hiukan niinku lisääntyi tämän takia. No, eipä siinä. Nyt on tankki tyhjä, putsattu. Mä se varmaan 10 kertaa huljuttelin tosta noin. Sihdillä pitää aina se 8 litraa suurimmitteen pöytä ja takas tankkiin ja heiluttelua ja takaisin muovipunkkaan ja sihdin läpi ja taas niin poispäin. Niin. Sitten tuli tuossa semmoinen ajatus mieleen, kun tässähän ei ole mitään sihtiä tässä. Ja se muovitankis on tämmöinen peltikaulus. Näet on lukitus. Napit. Niin. Saisiko tähän tehty jonkun. No, puolen minuuttia miettisin, niin tuli, mullahan onkin tuossa tuommoista pakoputke äänenvälmintä ja sisuksiin tarkoitettu reikäputkea. Ei muuta kuin sen tuosta kokeilin, niin tämähän on tuohon just passelia alkasijaltaan. Nyt jos tuosta ottaa semmoisen 15 sentin pätkän, alapäähän hitsaa tuommoisen 21 millin korilaatan. Tämä on pikkasen pieni ulkohaka sieltä, kun toi putki. Tuommoisen hitsaa ja joku tuommoinen 15-20 senttinen pätkä. Tämä putkihan itsessään, kun se on suorastuna pelti holkis, niin. Tää mahtuu tuohon niin just eikä melkein. Niin tehdä tästä semmonen tosiaan semmonen 15-20 senttiä pitkä pätkä tuohon. Hitsata tuohon korkin peltikaulukseen. Tuohon se hitsata kiinni muutamalla 3-4 sentin mittaiseen hitsillä ja toi pikka tonne alapäähän. Niin, eipä sit kovin isoa kokkaa, et enää kukkaa siinä vahingossakaan laita tai tahallaan.
Mutta tämmöinen tämä mun vappu-iltapäivä on ollut tässä. Toin tangin kanssa puljatesi ja sitä huuhdelles purkaa irti ja huomenis toi mä varmaan laitan paikalleen ja liemet takaisin tankkiin. Putsaan toin siirtopumpun himusihdin, tosta toi nyt on helppo putsia, tosta siinä ei kauheasti ole, mutta kuitenkin hiukan. Koota toi kassaan ja sit lähtee tutkimaan sitä mittaristovikaa, että mistä sieltä, löytyykö sieltä joku virtakatkos, maavika vai mikä, kun ei se mittaristo toimi. Mut tämmönen. Saatanan perkelee yllätyksiä. En olisi kyllä tommostakaan taas odottanut. En kyllä odottanut tommosta muoviroikalettakaan. Mut. Niin se vaan taitaa olla, että jos tommonen riapu sieltä löytyy, niin ei kai sitä sitten enää tarvitse mahdollisesti jostain muustakaan ylimääräisestä niin ruveta ihmettelemään, että mitä helkuttia. Näin saattaa olla yhteys toisiinsa keskenään. Pidustako se tietää, mutta mitä todennäköisimmin. Tuskin nyt kahta semmoista erilliskertaa, että ensin olisi tuupattu muovitankkiin tai puupölkkyä. Mikä tuossa sitten on, niin. Kyyni on todennäköisesti samanaikaista tuotantoa, vahingontekoa, ilkivaltaa. Ei kyllä mitään muuta tule mieleen, mutta semmoinen ihan puhdas ilkivalta. Tämmöisen touhuu, että tommosia tavaroita tuolta tankista löytyy. Et. Ei ole niinku mitenkään todellakaan niinku järjellä taikka vahingolla taikka pienelläkään epähuomiolla taikka tankin korkin katoamisella selitettävissä tämmöiset. Ei todellakaan. Ja tässä tosiaan toi tankin korkki on kyllä ihan alkuperäinen. Niin. Eipä siinä. Me jatketaan tästä näin, että huomenna ehkä jotain sitten taas tästä. Sunnuntain saattaa tulla jotain. Jostain muustakin. Ehkä joku pikku ylläripylläri. Toi 4000 tilaajan rajakin tuossa ylitty. Mä vähän meinasin, että olisin sen videon siinä 4000 spesiaalia tehnyt, mutta se nyt on ollut niin aktiivista tilaajaporukkaa, että se on jo jäänyt reilusti taakse se 4000 raja. Mutta en mä sitä viitti 5000 tilaajaa säästää, että kyllä se on semmoinen, sanotaan pieni uutispommi hyvin suurelle osalle porukkaa. Mutta siihen palataan sitten sunnuntaina. Mutta Jontikan kanssa jatketaan huomenna. Se on nyt täältä vappupäivältä toukokuun 1. 2020. Se on täältä erää. Hyvät vapunjatkot ja olkaa kuulolla, seuraakaa kanavaa, tilatkaa sitä, että moro vaan.